shamanistisessa istunnossa ja rituaaleissa niin pyritään auttamaan yhteisöä, luontoa, koko maapalloa, maailman kaikkeutta. Eli shamanistisessa istunnossa ja rituaalissa niin sillä pitää aina olla joku syy, tarkoitus. Joku asia, jonka eteen shamanin on pyydetty tekemään työtä. Ja shamanistinen rituaali, siinä on aina alku ja sitten se rituaali ja sitten on loppu. Eli tässä aloituksessa niin otetaan yhteyttä kaikkien todellisuuksien ja olevaisuuksien kaikkiin hyviin haltioihin ja shamanin omiin haltioihin ja yhteisön haltioihin ja eri luonnon elementteihin, ilman ja veden ja maan ja tulen elementteihin. Ja siinä voi sitten myös niin kuin tilanteeseen sopivasti ottaa muitakin, pyytää muitakin haltioita tai auttajia mukaan tähän rituaaliin shamanin avuksi. Ja sitten siinä shamani alkaa sitten hiljalleen, kun yhteys on luotu näihin haltioihin, hän rupeaa ottamaan yhteyttä sitten joskus loitsun sanoin, että tässä seuraavassa rituaalissa niin käytän vanhoja suomalaisia loitsusanoja, eli kutsun omaa luontoani, ja luonto tarkoittaa tässä tapauksessa haltijaa, omaa haltijaani, että hän tulisi minua auttamaan tässä työssä. Ja sitten lähden sitä pikkuhiljaa rummuttamaan ja laulamaan voimalaulua. Ja sitten kun koen, että se työ on tehty, eli olen saanut yhteyden näihin auttaviin voimiin, ja koen, että se työ on saatettu loppuun, niin kiitän sitten samalla tavalla, koska se mikä on aloitettu, niin se pitää lopettaa. Eli silloin mä kiitän näitä haltijoita avusta ja suljen sitten myös ilmansuunnat.